Eero, tervetuloa Interiin. Kiitos paljon. Nyt on pari treenit takana. Mikä se on fiilis? Oikein hyvä fiilis. Kaikki on toivottanut tosi hyvin tervetulleeksi ja treeneissä on ollut hyvä fiilis. Ja kaikki on, niin kuin, kaikki on toiminut. Kaikki kamat on tullut nopeasti ja stadion on hieno ja koppi on oikein mukava. No niin, kiva kuulla. Minkälainen fiilis sulla oli ylipäätänsä siirtyä tänne Interiin? No siis tietenkin iso muutos. En mä oon ikinä aiemmin vaihtanut seuraa, mutta kyllä se siltä tuntui varsin luontevalta, että Turku nyt ei niin kaukana kuitenkaan. Ja kuitenkin Veikkausliigajoukko ja tuttu aikataulu ja näin, niin ei ole älyttömän iso muutos seuran suhteen kuitenkaan. No sä oot nuori, 17-vuotias. Onko tää nyt eka kerta, kun sä muutat yksikseen asumaan? Juu, on ensimmäinen kerta. Miltä tuntuu lähteä Turkuun, kun perhe jää sinne Espooseen? No kyllähän se tietenkin jännittää ja oikein ei tiedä, että mitä on edessä, mutta kyllä se on tähän mennessä tuntunut ihan luontevalta suiksi ja kaikki ruokahommat menee hyvin ja on hoitunut oikein hyvin. No niin, loistavaa. Täällä on onneksi koutseissa tuttujakin kasvoja. Mikä merkitys oli sillä, kun mietit siirtymistä tänne? No ei se älyttömän iso osa ollut, mutta tietenkin helpottaa sitä, että mut saatiin tänne ja niin kuin, yhteydenotto on paljon helpompaa, mutta ja se on nyt pieni etu tietenkin, että vähän tietää, mitä valmentajat haluaa, mutta ei se nyt niin kuin ehkä ratkaiseva tekijä ole kuitenkaan. Mitä odotuksia sulla on nyt tälle ajalle Interissä? No, kaikista tärkeintä olisi nauttia ja sitten olisi nyt kiva tietenkin päästä mahdollisimman nopeasti pelaamaan. Totta kai. No vielä loppuun, onko terveisiä Inter-perheelle? No, en mä tiedä, kiva olla täällä ja tulkaa katsoa pelejä. Se olisi hienoa, kun olisi paljon yleisöä katsoa joka viikonloppuna. Jes, loistavaa. Kiitos haastattelusta. Yes, kiitos paljon.